Meidät on täynnä ykkiä tai 80-vuotiaita pappoja, niin vittu tää vetää keulan pystyssä pitkin naapurista. Mitä laitonta saatan? Tää on ihan laillista meitä. Jos tulee mikisä mun pihalle, mä haluan, että ykki tuolla halusi tulla vittu kytää. Pekka! Vai mikä tää väärin? Kyllä vaan. Se ottaa vaikka läpi. Nopea parempi kuin ennen. Ei vittu, tuo tulee ykä. Pekka! Nyt on sanomista. Nyt on joo. Kyllä se GoPro päällä. On joo. No onko hyvä moppo? On. Mennään K-suorille tänään. Joo. Jos täällä on 7 ihmistä raivumassa meille, et vittu mikä passa. Terve! Ihan hyvin. Piti vähän juhlia, kun se oli takajarkuntoa. No joo, ei sillä mitään. Vähän jarrutetaan sitä. No. Onko mitään pituusvälisestä keulia? Onko mitään sellaista mieleen? Häh? Kuinka pitkästi keulia? No joku kilometri. No kato, kun mä sanon sen asian, että se on aika jännä, kun lähtee tuosta Jyväskylän-tien risteyksestä. Tää menee tää. Joo. Niin siitä lähdette keulimaan sitten ja meitä sillä yli nukkumatta, kun tulee liikennevalle, siitä joutuu pysähtyä. No niin, yrittää. Ei, mutta niin silloin joskus aikoinaan, niin semmonenkin tuli tehtyä. No. Se on vaikea kaksaisella kerran, mutta on elari on. Senkin mä teen tonne sitä Suzukilla, mutta R:llä, että se on vähän niinku R:n. Terve! Ja siinä on meidän jääratakuski. Joo. Ei se mua häiritse millään. Siis, kyllä juhannussa ja kaikkea muuta, niin ei tässä. Siis mä en tuu millään teitä motkottaa. Joo. Ei. Ei, vaan se toi... pieni kaksitainen kärry pitää olla koko ajan, tiedätkö? Joo, tää lähtee Forever young! Joo, mutta tää lähtee kohta vaihtoon 14. Nelari on taas, kun se pääsee isolle pöydälle, se helpottaa sitä keulimista vähän helpottaa, kun näette vääntökäyrä niin, se on siinä tiipon taapui. Ja sitten se, no, mutta vetää niin pystyssä tuolla, se on Nelarilla ja Henrikassa voit niin ottaa sen voimalla ylös ja pitää sitä siellä ja tehdä kaikkea kivaa. Esimerkiksi semmoisen asian, kun kaveri sanoi mulle, kun laalaheen suoraan, kun mennään se sora suoraan, että kun sä keulit sen koko matkaan, että voisiko ottaa niinku kuvan niinku susta, kun sä keulit autolla niinku sivussa. Ja tässä kun sä keulit menee. Mä ajattelin siinä mikä ettei, että kyllä se käy ja kokeilit, että se menee niinku hyvin. No pannaan demo päälle, että ota kuva. Ja mä sitten ajattelin, kun keulin menee tänne, mulla on ollut ihan linkussa sarvet. Mä otan vielä 2 sormea, niin saman tien mun käsi meni toppari ja kaasu meni pohjaan. Mulla oli sormet, kun saman tien mä pörhäin ympäri sinne saatana, että kaikki tuli filmille ja saatanamoisia kiviä tänne persekannikoihin tuli. On helvetin kiva olla pari viikkoa tässä kuukaudessa siinä asiassa, että se käytäntö yleensä opettaa aika paljon. Mikke me sisään ja yhden takajarrua. Ja vähän sisään ja takajarrua. Vähän. No se vanha tamma tulee vaan huutaa. No vittu, se tuli se koirakaan siihen raivoon. Ja sitten tuli joku vanhuus hyppäsi eteen, kun Mikke veti keulaa. Jaa. No, niitä on, kato niitä ihmisiä. Tää on sillä lailla, kato, jos tuolla on kato, isompi asutusalue, niin moni tosiaan käy niiden sessien kanssa tässä hiippailemassa niitä. Mutta on yleinen tie. Tää on yleinen tie, joo. Mutta se... Mutta kun tamma tuli huutaa siinä, että lopettakaa se vittu sahaaminen. Ja niinku... Niin. No varmaan vähän vituttaa, kun me ollaan tässä viimeiset 4 kuukautta varmaan ruuvattu joka ilta. No se siis meikäläistä ei haittaa mitään, että niitä kaikki tukea tulee.
No mutta hei, jatkakaa harjoituksia. Joo. Jatkakaa harjoituksia. Joo. Jep.